Moikka kaikille ja tervetuloa tänne Sielun Salapoliisin kanavalle. Tänään mä ajattelin jutella siitä, mitä kaikkia aiheita on tulossa tässä seuraavaksi tai ylipäätään tällä kanavalla. Eli niin kuin mä viimeksi mainitsin, niin täällä puhutaan aika paljon traumoista ja niiden hoitamisesta. Aion tehdä sellaisia tietoiskuja, missä mä avaan trauman eri aspekteja ja eri hoitomuotoja, traumaperäistä stressihäiriötä, lapsuuden vaikutusta, sitä miten terveydenhuollossa suhtaudutaan traumaan tai ollaanko siellä traumatietoisia. Kaikkea tällaista vähän niin kuin valtavirran asiaa traumasta ensin, millä pohjustetaan sitten tulevia aiheita. Eli en ole psykologi koulutukseltani itse, mutta teologian alallakin traumaa sivutaan silleen, että se on läheltä liippaava tieteenala, psykologia. Ja itse perehtynyt sitten traumaan niin kuin maallikkona vapaa-ajallani, koska en ole saanut apua itse omiin kokemuksiini esim. Terveydenhuollosta. Niistä on joutunut alkaa selvittelemään itse, että miten voisi toipua, miten voisi edesauttaa toipumista. Ja mun erikoisala ehkä sitten teologiana on tällainen selittämätön ja epätyypillinen, jopa yliluonnollinen trauma. Näihin mennään sitten ehkä loppuvaiheessa, kun on käsitelty ensin tätä niin kuin psykologista puolta. Joo, mä näytän nyt sellaisen vierityskuvan, missä on vähän näitä tulevia aiheita. Joo, mä ajattelen niin, että ihmissuhteet on sopimuksia, jotka värähtelee tässä meidän tietoisuuskentässä, mistä puhuin viimeksi. Ja se näiden sopimusten värähtely vaikuttaa siihen, mitä me voidaan manifestoida, millaista elämää me voidaan luoda. Ja sen takia tätä aihetta on mun mielestä tärkeä käsitellä. Sitten yksi aihealue on myös narsismi. Mä näen silleen, että narsistinen ihminen on sisäisesti tyhjä ja rikkoutunut, ja hänen kauttaan on mahdollista vahingoittaa ja traumatisoida toisia ihmisiä. Mutta tähän aiheeseen tullaan pureutua, koska se liittyy näihin traumoihin ja ihmissuhteissa traumatisoitumiseen. Manifestointia ja magnetismia tullaan myös käsittelemään tällä kanavalla, mutta siitä näkökulmasta, että sun pitää ensin puhdistaa sitä tietoisuuskenttää, sitä pimeyttä, mitä siellä on, niin pitää katsoa silmiin ja käydä niiden traumojen kimppuun, ennen kuin voi sitten manifestoida kivoja asioita. Et sitä ei vaan pysty väistämään eikä niitä pysty peittämään pelkällä positiivisella ajattelulla, niin mukavaa kuin se olisikin, jos pystyisi. Eli tämä on yksi aihealue. Sitten huomasitte varmaan, että tällä kanavalla ei kahdeta noita synkempiäkään aiheita. Eli tällaiset aiheet kuin vaikka noituus, kiroukset ja riivaukset, niin ei pelkästään kuulu tämän kanavan ohjelmistoon, vaan ne on ihan peruskauraa ja teologina ne kuuluu mun maailman selitykseen. Eli jos sua kiinnostaa tällaiset vähän niin kuin ei-valtavirran mukaiset selitykset asioille, niin olet tervetullut katsomaan videoita jatkossakin. Joo, toivottavasti saan nähdä sut täällä vielä uudestaan. Palataan tulevien videoiden parissa ja keskitytään sitten lisää kuhunkin näistä aiheista. Moi moi!